A nice meal. Mukava ateria. Is this table free? Onko tämä pöytä vapaa? It's taken. Se on varattu. A table for two. Pöytä kahdelle. Can I have the menu? Saanko ruokalistan? Could I have the menu? Saisinko ruokalistan? Can I have the bill, please? Saanko laskun? Could I have the bill, please? Saisinko laskun? I'll have some meat. Otan lihaa. Does it contain pepper? Onko siinä pippuria? I'll take it. Otan sen. I'll pay by card. Maksan kortilla. I'll pay by credit card. Maksan luottokortilla. I'll pay in cash. Maksan käteisellä. I'm ill. Olen sairas. I'm sick. Olen kipeä. I feel ill. Minulla on huono olo. I have a sore throat. Minulla on kurkku kipeä. I have a fever. Minulla on kuumetta. I have a headache. Päätäni särkee. It hurts. Sattuu. It aches. Särkee. I cough. Yskin. I sneeze. Aivastelen. Call an ambulance. Soita ambulanssi. Go and see a doctor. Mene lääkäriin. Go to the pharmacy. Käy apteekissa. Take your medicine. Ota lääkkeesi. Rest well. Levätkää hyvin. Drink a lot. Juokaa paljon. Sleep and rest. Nuku ja lepää. Stay indoors. Pysy sisällä. Stay in bed. Pysy sängyssä. Go to bed and lie down. Mene sänkyyn ja lepää. Stop complaining. Älä valita. Help, police. Apua, poliisi. Catch that thief. Ottakaa varas kiinni. What's the matter? Mikä hätänä?